No niin, tervetuloa tähän minifuturiseminaariin, jossa katsotaan, miten käytännössä hankitaan. Tai ensin etsitään itselleen sopiva minifuturi ja sitten tehdään se hankinta. Minun nimeni on Mats Schön ja mulla on semmoinen tilanne, että olen lähiaikoina lähdössä tuonne Amerikan mantereelle lomaa viettämään ja mä oon tällä hetkellä vähän huolissani siitä, että toi euro saattaisi heiketä taalaa vastaan. Eli taala saattaisi vahvistua tämän meneillään olevan eurokriisin takia muun muassa. Sen takia mä ajatellut, että mä voisin hankkia itselleni minifuturin, joka suojaa sitä riskiä vastaan. Eli mun kannattaa ostaa minishortti tuohon euroon suhteessa taalaan. Ensin kun mä haluan löytää, että mä lähden liikkeelle siitä, että mä kartoitan mitä vaihtoehtoja markkina tarjoaa, niin mä lähden tutkimaan tilannetta tuolla RBS minifuturi-sivulla, jonka koodin näette tuolla, eli se on www.rbs.mini.fi/mini. Kun pääsen sille sivulle, niin täältähän löytyy vasemmalta se minifuturit linkki, mä klikkaan sen ja näin sivu avautuu mulle, jossa on runsaasti sijoitustuotteita ja mieluummin kun lähtee pläräämään näitä kaikkia, niin mä valitsen tässä vaiheessa tuotetyyppi. Eli se oli mini-shortti tuohon euroon. Omaisuusluokka on valuutat. Kohdeetuus euro-taala. Niin täällä ne listaantuu. Eli niitä on näköjään 3 tämän sivun mukaan. Ja kun mä näitä minifuturia vähän analysoin, niin tällä hetkellä tuo euro-taala on näköjään tuolla tasolla 1,2920. Niin, tämmönen euro-taala mini-shortti, jossa vipu on 5,24. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että se stop loss taso on 1,5060 ja rahoitusosuus on tasolla 1,54. Eli käytännössä euro-taala, joka nyt siis on tasolla 1,2920, niin se saa nousta tuon 1,50-60 ennen kuin minut stopataan tässä minifuturissa. Ja vipu on 5,24. Tämä tuntuu aika sopivalta sopimukselta mun mielestä, joten mä haluan tutkia tätä sopimusta vähän tarkemmin. Mä menen tuotteen nimen päälle, klikkaan sen. Niin mä saan tämmöisen graafin, joka näyttää minulle, miten tämä kyseinen minifuturi on viime aikoina kehittynyt. Oho, se on käynyt aika korkealla tuossa, nyt tullut vähän alas ja nyt ollaan taas näköjään ehkä menossa vähän ylöspäin. Ehkä tämä voisi olla ihan hyvä sopimus. Mä haluan vielä laskeskella vähän, että miten tämä sopimus toimii. Tai miten tämä minifuturi toimii, joten mä valitsen täältä avaa laskin. Sitten mulle avataan tämmöinen laskin, joka on just tälle futurille kohdistettu. Tässä näyttää, että kohdeetuinen hinta on 1,2920. Minifuturin hinta on 1,92,1 tällä hetkellä. Ja tässä on rahoitusosuus, joka jo käytiin läpi sekä stop loss taso. Kerron on 0,1. Ja vipu 5,24. No, mä haluan katsoa, että mikä tämä minifuturin hinta olisi, jos tuo euro-taala menee alaspäin, eli vaikka tasolle 1,27. Eli taala vahvistuu suhteessa euroon, ja tämä tapahtuu vaikka kuukauden kuluttua, että syötetään 30 päivää sinne. Pannaan tuosta laskusta, niin sitten saadaan tulokset. Tämän hetken tilanne on siis tässä. Ja jos taala tai euro heikkenee 1,7%, niin mun minifuturin arvo se nousee 9,25%. Sehän vastaa aika lähellä sitä vipua, mikä meillä oli tuossa 5,24. Ja minifuturin arvo nousee, se on nyt 1,92, niin se nousee tuonne 2,10 suunnilleen. No, tämä näyttää kaikin puolin hyvältä sopimukselta, joten mä etenen asiassa. Eli nyt kun mä oon valinnut minifuturin, niin menen sen jälkeen tonne Nordnetin sivuille ja etsin sen vastaavan tuotteen sieltä. Katsotaan vielä tämän minifuturin koodi, mikä se oli. Eli se oli tämmöinen
Short EUR USDE on se tärkeä kirjain. Mennään Nordnetin sivulle. Markkinapuolelle ollaan ja valitaan täältä viputuotteet. Kohdeetuus oli siis eurotaala. Ja näkemys on se, että euro laskee. Näin. Otan vielä liikkeeseen laskea, että se on Royal Bank of Scotland. Noin. Ja täällähän tämä minifuturi on tämä sama. Eli tämä on se short euro USD ja E tossa. Ja sen hinta on 191,193. No. Silloin näköjään käyty kauppaa tänään aiemmin, että siellä on 500 sopimusta on tehty ja viimeisin kauppa on taso 1,9. Joku taitava on onnistunut ostaa siihen tasoon. Nyt taso on siis 191-193. No, yritetään hankkia 500, muutama sopimus. Vaikka ostetaan se 100 kappaletta tuolla noin. Ja yritetään saada se samaa hintaan kuin toi aiempi kaveri. Eli 1,90 on se ostokurssi. Näin. Noin. Toimeksianto on sisällä ja ei sit muuta kuin odotetaan, että markkinatakaja myy sen arvopaperin meille. Toinen vaihtoehtohan jos me halutaan ostaa se heti, että me ostetaan se sieltä myyntilaidasta, eli kurssiin 1,93. Mutta mä päätin nyt edetä tällä tavalla. Et näin helppoa se on. Kiitoksia paljon mielenkiinnosta.